Perinteiset seniorimessut järjestetään 2. päivä lokakuuta Jyväskylän kaupunginteatterilla. Seniorimessujen aikaan kaupunginteatterille kuljetaan seuraavanlaisesti. Hannikaisen kadulta käännytään teatteritalo-kyltin osoittamaan suuntaan. Matka jatkuu mäkeä pitkin ylös kaupungintalon jäädessä vasemmalle puolelle. Tie kaartuu mäen päällä oikealle ja olet saapunut seniorimessuille. Messuilta löydät lukuisia näytteille asettajia sekä pääset kokemaan monipuolista kulttuuriohjelmaa. Tapahtuma huipentuu valovoimaisen Seela Sellan ihan Seelana -esitykseen. Nähdään seniorimessuilla!